Moikka! Mä oon Uino ja mä oon täällä teille näyttämässä, miten näillä Iberon puhelinlankaponnareilla tehdään helppoja ja nopeita kampauksia arkeen. Siihen ei tosiaan tarvita mitään muuta kuin ponnari tai pari sekä oikeanlainen harja, jolla saadaan sitten sileä ja kaunis lopputulos. Tärkeintä minkä tahansa kampauksen pohjustuksessa on huolellinen harjaus. Ja tällaisella luonnonharjaisella harjalla mä aina silotan tukan, jolloin siitä tulee tosi sileä ja viimeistelty lopputulos. Ensimmäisenä näytän, miten tehdään samurai-ponnari, joka on todella helppo ja nopea arkikampaus. Ota sopivan kokoinen hiusosio päälliosasta, pidä osiosta tiukasti kiinni ja pyöritä ponnari sen ympärille 2-3 kertaa, riippuen vähän hiusten paksuudesta. Kuitenkin niin, että hiukset ovat napakasti kiinni eikä lähde varmasti valumaan. Suihkuta lakkaa pehmeään harjaan ja käy harjalla läpi päälliosa, jotta epäsiisti karvaisuus lähtee kampauksesta pois. Kampauksen voi viimeistellä kieputtamalla hiuksia ponnarin ympärille. Näin lopputuloksesta tulee myös hieman viimeistellymmän ja siistimmän näköinen. Ja ensimmäinen kampaus onkin valmis. Tämä on tosi oiva kampaus aamun kiireisiin. Ja seuraavaa kampausta jatketaan suoraan tästä. Se saa vaan mukaan vähän enemmän twistiä. Jaa vapaana olevat hiukset 2 osaan. Harja ylemmästä osiosta siisti napakka ponnari ja ota ylempi ponnari tähän ponnariin mukaan. Kiinnitä puhelinlankaponnarilla ja kietaise osiosta hiusta taas sen ympäri. Tee samoin alimman ja viimeisen osion kanssa. Tiukka ponnari ja yhdistä ylemmän vapaana olevan ponnarin kanssa. Kietaise hiusta taas ponnarin ympärille. Avaa sormin hieman osioita, jotta kampauksesta ei tule niin kireän näköistä. Trippa Samurai kampaus on valmis ja kivaa vaihtelua perusponnarin sijaan. Ja seuraavaksi mä näytän teille Spice Girls Mel B:n tyylistä inspiroituneen kampauksen. Ota sivuilta samankokoiset osiot, joiden koon voit päättää itse. Osion koko ja hiusten pituus määrittää nutturoiden koon. Harjaa toisen osion hiukset ylöspäin huolellisesti ja tee ponnarin avulla pieni napakka nuttura niin, että latva jää vapaaksi. Kieritä vapaana oleva latva pienen nutturan ympärille ja kiinnitä latva parilla pinnillä kiinni. Toiselle puolelle tehdään samankokoinen nuttura samaan kohtaan. Pöyhkeytä kiharoita ja viimeistele kampaus lakalla. Tämän leikkisän kampauksen kaveriksi sopii mainiosti isot huolettomat kiharat. Mä en ole oikein ikinä ollut mikään nutturoiden suuri ystävä, mutta tämmönen tiukka siisti niskanuttura kyllä pelastaa aina huonolta hiuspäiviltä ja sitten myös hiuskoristeiden avulla siitä saa tosi kivan näköisen ja helpon juhlakampauksen. Harjaa hiukset siististi taakse tiukalle ponnarille. Tee ponnarista tiukka letti, kiertä letti nutturaksi ja kiinnitä huolellisesti muutaman pinnin avulla. Tätä kampausta on kiva koristella vaikka helmipinneillä ja kampaus saa näin hieman juhlallisemman ilmeen. Suihkuta lakkaa luonnon harjaan ja käy sillä huolellisesti päälliosa läpi, jotta hiukset pysyvät sileinä ja siistinä koko päivän. Näin nopeasti ja vaivottomasti syntyi kampaus vaikka juhliin tai ihan arkeen, kun hiukset ei aamulla tottele ollenkaan. Sitten olisi vähän vuorossa kesäisempää kampausta ja aletaan leikkimään lettien avulla. Aloita letin teko otsasta tekemällä hollantilaista lettiä. Tämä tehdään samalla lailla kuin perus ranskan letti, mutta osiota ei laiteta keskimmäisen osion päälle, vaan alle. Kun lettiä on tehty korvaan asti, jatka sitä samalla lailla, mutta toispuoleisesti. Eli ota osioita vain ylhäältä mukaan. Näin hiusta jää enemmän vapaaksi ja hiukset näyttävät tuuheammilta. Noin, ja nyt ensimmäinen letti on tehty ja sitten siirrytään toiselle puolelle tekemään samanlainen letti. Nyt 2 lettiä yhdistetään yhdeksi. Laita osiot yhteen ja ponnari 3 osioon ja jatka hollantilaista lettiä. Kiinnitä valmis letti ponnarilla. Löysennä hellästi lettiä, jotta siitä tulee kuohkeamman ja paksumman näköinen. Noin. Toivottavasti saitte näistä kampauksista kivoja ideoita ja nyt ei mitään muuta kuin noi ponnarit testaukseen, niin pääsette itsekin vähän kokeilemaan tämmöisiä kivoja kesäkampauksia. Moikka!